Tässä voit laittaa slaidit esille. Eli tosiaan tämän iltapäivän toisen webinaarin aiheena on opetuksen luonne tekijänoikeudellisesti, eli kysymys siitä, että onko tässä yksityistä vai julkista toimintaa tekijänoikeudellisessa mielessä. Ja tämä sama kysymys oikeastaan konkretisoituu kysymyksessä, että tarvitaanko elokuvan näyttämiseen perusopetuksessa sitten joku erillinen lupa. Eli mikäli katsotaan, että opetus on yksityistä toimintaa, niin lupa ei tarvita, ja mikäli katsotaan, että se on julkista toimintaa, niin lupa tarvittaisiin. Ja tältä osin luonnollisestikin kyse on aika isosta taloudellisesta intressistä, eli kouluissa käytettäisiin varmasti aika paljon enemmän elokuvamateriaalia, mikäli se olisi ilmaiseksi, ja todennäköisesti myös jonkun verran jäisi sitten rahoja saamatta suomalaisille tuottajille. Toisaalta sitten opetuksellisesti niin elokuvan käyttö olisi tälleen varmaankin kulttuuripoliittisesti ihan hyvä, että ihmisiä opetettaisiin sitten tämänkin taiteenlajin piiriin, esimerkiksi osana erilaista mediakasvatusta. Miten asia menee oikeudellisesti, tämä on aika mielenkiintoinen historiansa. Mutta no, käydään vielä oikeastaan läpi nämä, että tosiaan mitä merkitystä sillä on tai miksi tästä asiasta tällä hetkellä ylipäätänsä kiistellään. Niin tällä hetkellä, niin, jos luetaan varsinkin tiukasti tekijänoikeuslakia, niin yllättävän monet tällaiset arkipäivän asiat on kiellettyjä. Eli esimerkiksi sen, että tulee tai otetaan ulkomaalaisesta sanomalehdestä niin artikkeli ja siitä tehdään tällainen johdonnainen teos, eli käännetty teos, niin tällaiseen pitäisi olla lähtökohtaisesti tämän kääntäjän tai siis käännettävän materiaalin oikeudenhaltijan lupa. Ja mikään nykyistä poikkeuksista niin ei koske sitä. Ja samoin ylipäätänsä tällaisten teosten kopioiminen, niin mikäli kyse on julkisesta tilaisuudesta, niin se ei ole sallittua, tai niiden käyttäminen ei ole sallittua näissä julkisissa tilaisuuksissa. Sitten nämä rajoitukset koskevat myös tällaisia tiettyjä tilanteita, jotka tuntuisivat täysin arkijärjellä niin sellaisilta, että niitä pitäisi olla ilman muuta sallittua, mutta esimerkiksi tallainen tilanne, että opettaja ensin tallentaa kotona digiboksilla jonkun videon ja kopioi sen sitten jollakin medialle ja siirtää tällä medialla koululle, niin tällä hetkellä niin tämäkään ei olisi näiden poikkeusten piirissä. Ja samoin jopa tällaiset esimerkit, että tehdään kuvakollaaseja jostain olemassa olevista teoksista, niin esimerkiksi kuvaamataidon tunnilla, niin mikäli nämä esitetään julkisesti, niin siihen pitäisi olla joku tekijänoikeudellinen poikkeus, ja tällaista poikkeusta tällä hetkellä, niin jälleen kerran niin lainsäädännöstä ei löydy. Ja tätä taustaa vasten, niin mikäli voitaisiin katsoa, että opetus ei olekaan julkista, niin tämä toimintamuutos, koulun toimintamuutos huomattavasti juridisesti vähemmän riskialttiiksi. Toki esimerkiksi nämä esimerkit, mitä tässä nyt mainittu, on sellaisia, mitä käytännön tasolla tehdään jatkuvasti ja kukaan ei puutu siihen. Mutta on pikkasen hassua, että lainsäädännössä kuitenkin määritellään opettajien taloudellinen toiminta niin tosiaan selvästi laittomaksi ja jopa rikolliseksi. Eli että jos nyt lähdettäisiin muuttamaan tätä tulkintalinjaa, niin se tarjoaisi hyvän mahdollisuuden niin tällaiseen vastuukysymysten järkeistämiseen. Niin, ehkä voisi vielä tarkentaa sitä, että tietenkin se, mitä opiskelija tai oppilas tekee itse omatoimisesti tai kotona vaikka läksyinä, oppilansa voi opettajalta käskeäkin, että kotona pitää tällaisia asioita tehdä, niin ne on joka tapauksessa yksityistoimintaa, eli se on ihan sallittu. Eli vaikkapa tämä käännösharjoitus, että jos se voi läksyksi antaa, että opiskelija sitten kotonaan tekee tämän käännösharjoituksen, mutta että juurikin se, että sitä käännösharjoitusta ei sitten voi oppitunnilla mitenkään käsitellä, jos se oppitunti katsotaan julkiseksi tilaisuudeksi. Eli, koska näitä tehtyjä yksityiskopioita saa käyttää ainoastaan yksityisesti, eli niitä ei saa käyttää missään julkisissa tilaisuuksissa. Se tulee tämän kautta lainsäädännöllisesti. Niin, aivan. Käydään vähän taustaa läpi, että miten tähän on päädytty. Ja. Eli kumis vetää. No, jos mä voin vaikka alkaa. Ota mille. Tätä linjaa. Eli tosin tapani
Tarmo löysi tämän alun perin tämän kyseisen päätöksen tai haki niin tämän varsinaisen tekstin, eli siinä mielessä kunnia oikeastaan pitäisi kuulla sulle. Tämä on hyvin jännittävä tapauksensa, tai jos tekijänäköisessä sitten ylipäätänsä voi pitää jännittävän, niin tämä nyt on sellainen, koska tässä kyseisessä päätöksessä niin on erittäin yksityiskohtainen eriävä mielipide, jos kerrotaan, että miten tämä päätösprosessi meni, ja näkee selvästi, että nämä henkilöt, jotka ovat olleet siihen aikaan tekijänoikeusneuvostossa, niin on ollut hyvin jakautuneena tässä, ja siinä on ollut kaksi näkemystä asiasta, josta sitten tämä kustantajamyönteisempi linja voitti. Ja sen verran ehkä tekijänoikeusneuvostosta, niin tämä on tosiaan tällainen asiantuntijaelin, joka antaa tällaisia mielipiteitään, tai no, se puhuu päätöksistä, erilaisista tekijänoikeuteen liittyvistä asioista, ja kuka tahansa voi kysyä sitä tällaista ennakkopäätöstä, niin jostain tekijänoikeuslain tulkinnasta. Ja tämä ei ole kuitenkaan mikään neutraali tuomioistuin, vaan se koostuu niin lähinnä tekijänoikeusjärjestöjen juristeista, ja tämän lisäksi siellä on sitten jonkun verran akateemisia tutkijoita ja vähän myös sitten esimerkiksi NS-tekijänoikeuden institutionaalisten käyttäjien edustajia, eli sieltä löytyy sitten tyypillisesti yleinen edustaja, mahdollisesti joku museopuolen tai vastaavien sitten organisaatioiden edustaja, mutta nämä on yleensä aina sitten kuitenkin ollut vähemmistössä tässä Yksi neuvostossa. opettaja siellä on myös. Joo. Niin mikä tarkoittaa sen, että nämä päätökset painottuu jonkun verran niin oikeudenhaltijoita tukevaan muotoon tai yleisesti. Ja tämä tapaus, niin TN19872, niin on tyypillinen esimerkki itse asiassa tällaisesta, että siinä tekijänoikeusneuvoston tällainen sihteeri, joka on valtion virkamies, niin totesi, että kun hän valmisteli tätä tapausta, että luokkahuoneet on tällaisia yksityisiä tiloja, että tekijänoikeusneuvoston normaalin tulkintakäytännön mukaan olisi pitänyt tulkita, että luokkahuoneessa toiminta on yksityistä. Mutta koska tässä oli tosiaan aika iso taloudelliset intressit kysymyksessä, erityisesti elokuvien osalta, niin, ja jota itse asiassa nimenomaan koskikin, tai videoiden näyttämistä kouluopetuksessa, niin sitten niin tekijänoikeusjärjestöt lähti hakemaan jotain perusteluita, että miksi tosiasiallisesti yksityinen luokkahuoneopetus pitäisi kuitenkin katsoa julkiseksi toiminnaksi. Ja tällainen löytyi sitten niin silloisesta perusopetusasetuksesta, jossa todetaan, että opetus on julkista. Ja tämä opetus on julkista nyt tarkoittaa sitä, että tarvittaessa luokkahuoneeseen voi tulla esimerkiksi joku tai silloin se lääninhallitusten tarkastaja seuraamaan opetusta, tai rehtori voi tulla seuraamaan sitä, että mitä opettaja tekee luokassa, ja vastaa näin, että luokkahuone ei ole täysin suljettu tila, mutta kuitenkin tämä käytännön tasollahan perustilanne on se, että esimerkiksi järjestyssäännössä ja vastaavissa useimmiten kielletään ulkopuolisten ihmisten tuleminen luokkahuoneisiin niin opetuksen aikana. Eli ainoastaan opettajan luvalla tai poikkeustilanteissa niin luokissa on tällaisia ylimääräisiä ihmisiä. Eli yleensä tekijänoikeusneuvosto on katsonut, miten asiat todellisuudessa, eikä välttämättä niin kuin sitä, että miten on yritetty kiertämään jotain järjestelmää. Ja tässä kohtaa niin toimittiin just toisinpäin, että haettiin sitten tällaista hyvin teoreettista esimerkistä, niin nämä perustelut sille, että miksi pitäisi katsoa, että opetus on julkista. Ja tähän päätökseen tosiaan jätettiin, niin sitten aika äkäisesti kirjoitettu eriävä mielipide, jossa muun muassa tekijänoikeusneuvoston yleisradion edustaja Jussi Tunturi totesi yksiselitteisesti, että hänen mielestään ja tai heidän mielestään sen useampi allekirjoittaja, niin opetukset tulisi todellakin katsoa olevan yksityistä, koska luokkahuoneissa niin se, tai nämä kohta käydään läpi nämä yleisimmät kriteerit, mitä katsotaan sille, että missä tilanteessa kysyy yksityistilaisuudesta ja missä tapauksessa julkisesta tilaisuudesta, niin että nämä kriteerit, mitkä on yksityistilaisuudelle, niin ne tosiasiassa täyttyy luokkahuoneiden osalta. Ja että tämä nyt on erityisesti huomioida, että kysymys on koulutuksesta, joka on tällainen yhteiskunnallisesti suojattava hyve, niin on aika hullua, että otetaan tällainen kanta. Ja joo, mutta todellisestihan tämä 872, ymmärtääkseni se aika nopeasti sitten tämä päätös niin kuin tavallaan
tehokkaasti tiedotettiin koululle, että huom, että tarvitsette näitä erillisiä lupia, jotta voitte vaikkapa elokuvia katsoa. Mutta tietysti niin kuin sivuvaikutus oli esimerkiksi se, että remiksaaminen muuttui yhtäkkiä kielletyksi. Eli juurikin tämä, että lapset tekee kuvalehdistä kollaaseja, niin sehän on muunneltu teos, että eihän sellaista julkisessa tilaisuudessa saa tehdä. Eli aika monet tämmöiset niin päiväkotiharjoitukset yhtäkkiä niin tämän lausunnon perusteella olisivat tosiaan lainvastaisia. Ja juurikin, niin kuin tuossa Ville juuri kävi läpi, niin monet sellaiset käytännöt, joita opetuksessa tehdään jatkuvasti, on tehty vuosikymmenen ajan, jotka kaikkien mielestä on järkeviä, mielekkäitä, tarpeellisia, kukaan ei kyseenalaista niitä, mutta että niitä ei sitten kuitenkaan saisi tehdä. Ja kyse on siis lähtökohtaisesti rikoksista tai rikkomuksista, mikä on aika uskomatonta, jos alkaa miettiä, että tosiaan Suomessa niin tällä hetkellä niin oppilaitoksissa tapahtuu päivittäin niin huomattavasti tällaista lainvastaista toimintaa, niin se tilanne ei ole varmaan oikeuspoliittisesti mitenkään erityisen hyvä. Joo. Sitten niin jos katsotaan näiden päätöstä, niin tosiaan aika keskeistä on se, että varsinkin perusopetuslaissa ja lukiolaissa ja vastaavissa niin mainitaankin, että opetus on julkista, niin se, no, siellä todetaan, kyseinen sana nyt sattuu olemaan, mutta se ei ole määritelty missään tapauksessa samalla tavalla, mitä julkinen on tekijänoikeuslaissa. Ja tämä tekijänoikeuslain julkinen sana saa sisältöönsä nimenomaan näiden tekijänoikeusneuvoston ratkaisujen kautta, osittain tuomioistuimien ratkaisujen kautta, jotka kaikissa muissa tapauksissa niin on käytännössä kirjoitettu vähän toiseen suuntaan. Ja tosiaan, kuten jo totesinkin, niin opetuksen julkisuus tarkoittaa sitä, että se on lähinnä tämmöistä valvottavuusaspektia, eikä niinkään sitä, että luokkahuoneessa hyppää kuka tahansa tämän opetuksen aikana. Ja sitten päästään siihen, että tämä oppilaitosten käytäntöjen kautta, niin että luokkahuoneessa niin pääsääntöisesti on hyvin samat oppilaat. Joo, se voi ehkä vielä sanoa, että juurikin nämä eri oppiasteiden lait tai asetukset, joissa sanotaan, että opetus on julkista, niin siellä myöskin sanotaan heti aika pitkälti seuraavassa lauseessa, että opetusta voi myöskin rajoittaa tai perustelusta syystä voi rajoittaa jopa yliopistossa. Eli se oli tuossa tekijänoikeusneuvoston lausunnossa vähän niin kuin jäänyt vähemmälle painolle. Niin tietoisesti rajattu koskemaan tietenkin lainasta osa, joka tukee tiettyä argumentaatiota. Ja tältä osin niin Pohjoismaissa niin tekijänoikeuslait on pitkälle harmonisoitu ja mielenkiintoista verrata, että miten tämä tulkintakäytäntö menee muissa maissa. Ja itse asiassa nyt nimenomaan Norjassa otettiin tästä asiasta hyvin eksplisiittinen kanta, jossa heillä aikaisemmin kanssa katsottiin, kuten Suomessa, että opetus olisi ollut julkista, mutta ministeriön päätöksellä niin tämä tulkinta muutettiin. Ja nykyään Norjassa katsotaan, että opetustilanne on normaaliolosuhteissa niin nimenomaan yksityistä käyttöä tai yksityistä tai yksityistilaisuudesta. Tai opetus on niin kuin yksityistä. Ja itse asiassa ainakin allekirjoittaneen näkemys on hyvin vahvasti, että jos Suomessa noudatettaisiin sitä normaalia tulkintakäytäntöä, niin opetus olisi myös Suomessa yksityistä. Eli kun lähdetään katsomaan näitä kriteerejä, niin ensimmäinen keskeinen kriteeri on se, että onko kysymys avoimesta vai suljetusta piiristä. Ja yleensä luokassa niin aika poikkeuksellisesti niin kysymys on siitä, että kuka tahansa oppilas voi tulla jollekin tietylle oppitunnille. Käytännössä niin luokat on yleensä tietyn kurssin ajan niin muodostuu tietystä oppilaista. Okei, yliopisto on oma lukunsa, tai nyt koskettaa, kun puhutaan nimenomaan tällaista peruskoulun kautta lukiotyyppisestä opetuksesta, jossa on perinteisen luokkamalli, niin tällaisissa nausuista joukot on käytännössä voidaan katsoa olevan suljettu piiri. Ja sitten seuraava kriteeri, joka olisi niin tekijänoikeusneuvoston tulkinnassa, niin katsotaan piirin kokoa. Ja tässä tapauksessa niin on katsottu, että piiri on aina pieni, jos on kysymys alle 20. Tämä 20 ei tule mistään sellaisesta, että kyse olisi lainsäädännöstä tai jossain muualla esitystä rajasta, vaan käytännössä niin oikeuskäytännön kautta, eli on olemassa tällainen yksi kappale päätöksiä, jossa no itse asiassa siinä oli kysymys taloyhtiöiden antenniverkosta, että katsottiin, että jos on 20
huoneistoa taloyhtiössä, niin se on vielä pieni joukko, ja jos on yli 20, niin se on suuri. Mutta sitten tosiaan kyse ei ole mistään tällaista kivenpiirrytystä tai veteen, tai siis on kiven hakatusta rajasta, vaan on, se riippuu hyvin pitkälti tämän käytön tarkoituksesta ja vastaavista, että miten tämä piiri muodostetaan tai arvioidaan. Ja esimerkiksi häitten kohdalla on katsottu, että 100 henkeä voi olla vielä tällainen pieni piiri. Tai esimerkiksi tekijänoikeuskirjoissa muistaakseni käytetään tällaista esimerkkiä, että pohjalaiset häät on vielä ok. Eli se riippuu tästä kontekstista. Ja näin ollen, että jos katsotaan, että tosiaan kyse on tällaista suljetusta piiristä, että tietyt oppilaat käy kurssilla, ja sitten, että oppilaita on nyt sanotaan sinne 20 paikkeilla tai ehkä maksimissaan joku 30, niin jos noudatettaisiin normaalia tulkintakriteerejä, niin kyse olisi nimenomaan yksityistilaisuudesta. Ja niin, ehkä tuosta piiristä niin voisi sen sanoa, eli juuri kyse on siitä, eli jotta kyse olisi suljetusta piiristä, niin se pitää olla niin ennen tilaisuutta. Käytännössä se pitää olla niin tieto nimistä tai niin lista niistä ihmisistä nimillä, jotka siihen tilaisuuteen pääsee. Eli se ei voi olla mitään niin epämääräisempää, mutta että jos on niin se lista, että tässä on meidän luokan oppilaat, ja heillä on pääsy tänne, niin se on aika selkeä tapaus. Ja että, vielä selkeä. Se on just Ville sanoi, että se sano vaan Ville. Eli vielä selkeämpää se on sellaisessa tapauksessa, jossa kurssille pitää ilmoittautua, eli on esimerkiksi tietty laboratoriokurssi tai vastaava, jos on vain niin tietty määrä paikkoja, tyyli esimerkiksi 12, ja sitten kun henkilöt on valittu näille 12 paikalle, niin sinne ei tasan tarkkaan tule ketään ulkopuolisia. Tai vastaavasti kielikeskuksen opetusyliopistossa onkin tuntuu olevan sellaista, että siellä on aina vain tietty rajallinen määrä paikkoja, ja niille sitten pääsi jollain tietyllä kriteerillä, ja sen jälkeen tämä tietty ihmisjoukko oli se, joka muodostetaan kurssiin. Niin se oli todellakin suljetusta piiristä, johon ei ketään ulkopuolisia tullut. Joo, että sille, jos nyt ajattelee tätä niin kuin opetuksen näkökulmasta, niin peruskoulu, lukio, ammatillinen oppilaitos, AMK:t ja yliopistot, niin mikään niistä ei ole, ei sinänsä toimi ansiotarkoituksessa. Eli sille ei hirveästi ole väliä, että onko siellä nyt alle 20 ihmistä vai enemmän. Et niin kauan kuin se toiminta ei ole ansiotarkoituksessa tapahtuvaa, niin tekijänoikeusneuvosto on katsonut, että nämä on yksityistilaisuuksia. Että vasta sitten, jos tämmöinen suljettu lista on ihan valtavan suuri, muistaakseni esimerkki lausunto on ollut, oliko se nyt eläkeläisjärjestön koko jäsenistö tilaisuus. Eli sinänsä se on suljettu piiri, kun sinne pääsee vain järjestön jäsenet, mutta kun jäseniä on tuhansia, niin siinä on katsottu, että se on nyt niin iso porukka, että se olisi julkinen tilaisuus. Ja okei, Jennillä on pari hyvää kysymystä tuolta tullut. Yksi on se ulkopuolinen luennoitsija. Tämähän ei sinänsä muuta tilannetta, jos nyt tietyllä oppitunnilla on sitten tieto, että paikalle tulee yksi ulkoinen luennoitsija sen opettajan ja niiden oppilaiden lisäksi, niin se on se lista sitten, jolla mennään. Eli sen tarvitsisi, kyllähän se lista saa vaihtua oppitunnista toiseen sen mukaan, kun miten käytännössä mennään. Toinen kysymys tietysti. Näin sanon vaan vielä. Joo, eli toinen tapa katsoa asiaa on, että tietysti, että jos jollekin yksittäiselle luennolle tulee ulkopuolisia henkilöitä, niin tällä luennolla ei sitten näytettäisi, niin katsottaisiin, että tämä on nyt tällainen poikkeustilanne, jos kysymys onkin julkisesta tilaisuudesta, mutta tämäkin on ehkä vähän liian pitkälle menevä tai juristin näkökulma asiaan, eli tosiaan tämä Tarmon suosittama näkemys siitä, että tiedetään etukäteen esimerkiksi, että ulkopuolinen henkilö on tulossa, niin se on silloin, kysymys ei ole silloin kenestä tahansa, vaan kysymys edelleen suljetusta piiristä, jos sattuu vain tällä yhdellä kertaa olemaan yksi henkilö enemmän. Niin siis kun tämmöinen avoin piiri kuitenkin, se, niin kun jos katsoo näitä tekijänoikeuslausuntoja, niin sehän on esimerkiksi se, että ravintolaan voi tulla kuka tahansa asiakkaaksi. Ja periaatteessa sielläkin voi niin kun portfeli vähän niin kuin rajata, että kaikki ei päästäkään, mutta lähtökohta on se, että sinne voi kuka vaan tulla, se on avoin piiri. Taksiin voi tulla avoin kuka vaan sisään, joskin tietysti siinä vaiheessa, kun sillä asiakas on sisällä, niin käytännössä sinne ei kovin moni muu enää pääse. Mutta niin kuin tällä tavalla, eli se julkinen tai se avoin piiri tyypillisesti on tällainen, vaikka yliopistoluento, sinne saa tulla
jos on kova pakkanen ulkoa, niin voi kadulta tulla lämmittelemään sinne luentosalin takapenkkiin, ja se ei, tämä ei ole mikään ongelma. Ammattikorkeakoululuennot, nykyään kun ammattikorkeakoulukin on, katsotaan käytännössä yliopistoksi, niin siellä on sama juttu. Eli AMK-luennollekin periaatteessa saa tulla lämmittelemään. Käytännössä se kulttuuri, joka on vielä kehittynyt siihen, että niin käytännössä tapahtuisi, mutta se niin kuin sinänsä olisi sallittua. Mutta sen sijaan epäilenpä, että aika harvaan peruskouluun saa keskellä talvea ulkopuolisesta jänkörillä tulla lämmittelemään sinne lasten keskelle sinne takariviin. Eli juurikin se, että vaikka nyt jossain laissa todetaan, että opetus on lähtökohtaisesti julkista, niin käytännössä ne oppilaitoksen käytännön säännöt, käytännössä se on rehtori, joka määrää niin kuin, oppilaitoksen käyttäytymisohjeet, niin siellä nyt varmaan niin kuin todetaan, että ei sinne lasten leikkipihalle saa ulkopuoliset tulla ja sinne oppitunnille ei saa kuka tahansa puskea sisään. Ja se on aika helppo perustellakin, että se voisi vähän haitata sitä opetusta, jos siellä kaiken maailman ulkopuoliset hörräisivät. Yksi mielenkiintoinen tietysti on tuo, minkä Jenni tuossa nosti, juuri tämä vanhempien rooli. Eli sillä, että kun on sanottu, että opetus on julkista, niin vanhemmilla katsotaan kai olevan lupa sitten, tai tulla myöskin niin kuin katsomaan, että miten se opetus etenee. Käytännössä se, että vanhempi puskee noin vaan ennalta ilmoittamatta sen oppitunnille sisään ja nappasee videokameran esiin, niin on ehkä vähän tolleen kummallista käytöstä, mutta lienee lain puitteissa ihan sallittua. Tältäkin osin luulen, että käytäntö on enemmän sellainen, että koulussaankin tässä nykyään järjestetään tällaisia erillisiä päiviä, jolloin vanhemmat on tervetulleita seuraavaan opetusta tai pyydetään jopa osaksi opetusta. Ja silloinkin todennäköisesti on olemassa jotain ennakkoilmoittautumisjärjestys tai järjestely, jotta tiedetään, kuinka paljon nyt on tulossa porukkaa. Ja tavallaan, tämän oikein varsinkin, koska kysymys on sitten tiettyjen luokkien, niin oppilaiden vanhemmista niin tämä on aika selkeästi suljettu piiri, eli sinne kuka tahansa tällä nojalla tulee, vaan se on ainoastaan nämä tietyt ihmiset, jotka on edes potentiaalisesti tulossa, ja sitten useimmiten tiedetään vielä etukäteen, eli se niin jälleen kerätään normaalin suljetun piirin määritelmän piikkiin. Tietenkin voi lähtökohtaisesti niin kuin katsoa, että peruskouluopetukseen siihen tunnille niin kuin se suljettu piiri koostuu oppilaista ja heidän vanhemmistaan on niin kuin lähtökohtaisesti ja opettajasta, mahdollisesta sijaisesta. Eli kyllähän se voi vähän tolleen laajemmankin piirin siihen ottaa, mutta kun on kuitenkin ennalta tunnettuja, nimeltä tunnettuja ihmisiä, jotka sinne tulee, että sinne ei voi tosiaankaan kadulta tulla lämmittelemään vaan sen takia, kun sattuu olemaan huono sää ulkona. Niin et samalla tavalla sinne ei pääse sinne oppitunnille kuin ravintolaan, niin tämä on aika erinäköinen tämä kuvio. Pitäisikö näitä tapauksia vielä käydä lävitse? Siis, ihan näin, niin kuin, eli mistä nämä päätökset tulee, eli tämä esimerkiksi esimerkiksi tämä, että millä on todettu, että tämmöinen suurehko ryhmä ansiotarkoituksessa julkinen tilaisuus, tämä oli muistaakseni se, että yritys järjesti ikkujoulut henkilökunnalle heidän perheilleen. Ja siellä sitten oli juurikin yli 50 ihmistä ja kysymys, että saako siellä nyt sitten soittaa musiikkia esimerkiksi siellä juhlissa vai pitääkö sitä maksaa niin kuin teosta jo Gramex-maksut. Niin tässä sitten neuvosto totesi, että vaikka nyt siinä pikkujoulutilaisuudessa itsessään ei sinänsä nyt rahaa kauheasti tienattu, niin se on kuitenkin voittoa tavoitteleva yritys, joka sen järjestää, eli se on ansiotarkoituksessa tehty ja katsovat, että tämä 50 nyt oli sitten tämmöinen suurehko suljettu piiri ja ansiotarkoituksessa ja että se sitten olisi julkinen tilaisuus ja siitä sitten tartti nämä Gramexin teostomaksut maksaa. Eli jos miettii tämän sarjan esittämän kysymyksen näkökulmasta, niin tällainen maksullinen täydennyskoulutus, niin se menee just tällaisen ansiotarkoituksen piiriin, mikä tarkoittaa, että siellä pitäisi sitten olla tällainen pieni piiri ihmisiä, eli se ei ainakaan saisi olla missään tapauksessa yli 50 opiskelijaa, jos noudattaa. Niin, siis meillähän on nyt täällä tämmöinen harmaa alue, eli TN on todennut, että 20 henkeä on pieni piiri ja 50 on suurehko, mutta me ei tiedetä, missä se raja menee, eli onko 30 vielä pieni vai onko se nyt sitten suurehko.
Ja just vähän niin kuin Ville sanoi, että se voi vähän olla tilannekohtainenkin, että mikä se raja on. Mutta tämä 20, tämä muistaakseni tämä oli turkulainen mies, joka siihen aikaan, tai aikoinaan hänellä oli aika hyvä tasoinen tämmöinen kotiteatteri, ja hän sitten vuokrasi elokuvia paikallisesta elokuvavuokraamosta, sitten myi niin kuin muutaman markan pääsylippuja sitten olohuoneeseensa, että tutut ja ketkä nyt vaan pääsi sitten pääsymaksua vastaan katselemaan elokuvan sitten hyvässä kotiteatterissa. Eli oli ihan selkeästi ansiotarkoitus, mutta tässä katsottiin, että kun sinne olohuoneeseen nyt ei mahtunut yli 20 ihmistä kerralla, niin se oli pieni piiri ja yksityistilaisuus, eli tämä tällainen rahastaminen näillä vuokraelokuvilla oli ihan sallittua tässä tilanteessa. Joo, Sari kertoo, eli täykkärillä voi olla jopa 100 ihmistä luennolla ja ne tietenkin maksaa siitä. Se tietysti on niin. Se on tietysti toi, mitä se on ansiotarkoitus. Niin, mutta mitä se on ansiotarkoitus, että jos se kun siinä pääsymaksu kurssille on, mutta että jos sitten organisaatio itse ei ole voittoa tavoitteleva, että se ikään kuin katsotaan, että niillä katetaan kuluja, niin onko tämä ansiotarkoituksessa vai ei? Todennäköisesti siinä käytettäisiin vähän samanlaista, että varmaankaan tämä pikkujoulun järjestänyt yritys ei sinänsä tee kanssa liiketoimintaa, tai siis mitenkään liittyy tähän varsinaiseen tilaisuuteen, mutta se, että se on tällainen kaupallisen toiminnan yhteydessä ja tällainen täydennyskoulutus kuitenkin, niin se on kuitenkin, vaikka ei sitten tavoitellutkaan välttämättä voittoa, niin sillä on taloudellista toimintaa, että sitä kautta veikkaisin, että se menee tuon julkisen esittämisen puolelle kuitenkin, tai todennäköisesti menisi. Joo, ja niin, siis tietenkin se, että jos ja kun opetus on julkista, niin sehän nyt ei kauhean radikaali juttu, tai siis sillä sehän nyt on tämä vähän niin kuin tuntuu olevan se oletusarvo nykyisin, että kaikki opetus on julkista, tai ollut jo parikymmentä vuotta tuon TN-lausunnon pohjalta. Ja se sitten tarkoittaa, että sitten ne jokamiehen oikeudet ja opetuksen erityisoikeudet, eli webinaarisarjat, webinaarin osat 2 ja 3 kertoo, että mitä silloin saa muiden teoksilla tehdä. Mutta jos ja kun tilaisuus, opetustilaisuus on, voi katsoa yksityistilaisuudeksi tekijänoikeudellisessa mielessä, niin se mitä silloin saa tehdä, niin tai sanotaan nyt ensimmäisenä se, mitä ei saa tehdä, se ei saa, tarkoita sitä, että silloin saa niin kuin vapaasti kopioida teoksia niin kuin ikään kuin varettaa ympäriinsä. Eli sitähän tämä yksityistilaisuus ei mitenkään oikeuta, että siellä saa kopioida sitten ympäriinsä niin paljon kaikkea, mitä vain halutaan. Vaan lähinnä se, mitä yksityistilaisuus sallii, niin se sallii sen, että jos on tehty kopioita tai muunnelmia näin niin kuin yksityiskäyttöön, eli oikeutus sille vaikkapa käännöksen tekemiselle on ollut se, että se on yksityistoimintaa, niin tällainen yksityiskopio saadaan tämmöisessä yksityistilaisuudessa vaikkapa esittää. Eli sen voi vaikka lukea ääneen sen käännösharjoituksen, tai se voidaan sitten vaikka videotykillä esittää, ja sitä voidaan analysoida, että kuinka se on mennytkään, mitä siis ei voitaisiin sitten julkisessa opetustilaisuudessa tehdä. Eli oleellisesti se tarkoittaa sitä, että ne yksityiskopiot, joita sitten opettajilla tai opiskelijoilla mahdollisesti on, niin ne voi tähän tilaisuuteen tuoda mukaan. Siinä se oikeastaan on, että ei se anna niin kuin mandaattia kopioida muiden teoksia ja levitellä niitä ympäriinsä. Eikä sitä nyt lähtökohtaisesti opetuksessa kauhean usein tämmöistä oikeutta tarvitakaan, mutta juurikin tämä, että opiskelijoilla on mahdollisuus tehdä vaikkapa muunnelmia, on se sitten tekstistä tai muusta mediasta, tehdään videoremiksejä ja kuviksen tunnilla, niitä voisi sitten tämmöisessä yksityistilaisuuden kaltaisessa opetustilaisuudessa sitten tuoda esiin ja voitaisiin katsella ja analysoida ja keskustella niitä. Julkisessa tilaisuudessa ei. Ja tosiaan, jos nyt katsotaan vielä sitä tilannetta niin kuin yleisellä tasolla, mitä tässä on, niin tällä hetkellä kukaan ei ole Suomessa uskaltanut lähteä kyseenalaistamaan oikeudessa, mutta tietääkseni tätä tekijänoikeusneuvoston lausuntoa. Eli jos löytyisi joku rohkea koulu, joka sitten oikeasti lähtisi viemään tämän asian eteenpäin, niin taas aika mielenkiintoinen, että mitä sieltä tuomioistuimesta tulisi ulos.
Toinen vaihtoehto tietysti on sen, että Suomessa sanotaan Norjan esimerkkejä ja esimerkiksi sitten opetus- ja kulttuuriministeriö toteaa tai valmistelee sitten jonkun soveltuvan esityksen tai mikä olisikaan lisälakiin määritelmän koulutuksen olevan yksityistilaisuutta vastaavaa, niin tätä kautta menee eteenpäin. Ja tästä tietysti tässä on kohtuullisen runsaasti eriäviä näkökulmia siitä, että miten tämä asia pitäisi tehdä. Esimerkiksi opettajien ammattijärjestö on ehdottomasti sitä mieltä tällä hetkellä, että opetuksessa ei ole kyse yksityistilaisuudesta. Ja heidän tietysti näkökulmana on se, että olisi kohtuutonta, että opettajat joutuisivat sitten tekemään materiaaleja silleen, että he eivät voisi kontrolloida, että miten näitä käytetään opetuksen yhteydessä. Tietysti toinen vastapuoli tässä on, että tämä tarkoittaa sitten, että ne opettajat, jotka ei itse tee materiaaleja tai on sitten tällaisten aineiden opettaja, jos tehdään tällaisia transformatiivisia töitä tai ylipäätään jotain vastaavia kuvataidon töitä, niin näiden elämä on paljon hankalampaa ja paljon oikeudellisesti riskialttiimpaa. Tietysti ymmärrettävästi niin intressejä aika moneen suuntaan. Joo, mä vähän luulen, että siinä niin OAJinkin, just mitä sanoit, niin kuulostaa vähän, että siellä juuri pelätään sitä, että yksityistilaisuus sitten antaisi sen luvan niin kuin vapaasti varettaa kaikkia aineistoa, että jaella opiskelijoille kopioita niin kuin kurssikirjoista ja niin päin pois, mutta että sitähän se sinänsä ei sallittu yksityistilaisuus, että lähdetään kopioimaan aineistoa, vaan juurikin se, että se yksityiskopio nyt sitten saadaan niin kuin siinä tilaisuudessa niin kuin käsitellä. Jotenkin tuntuu ainakin itselle, että juurikin nämä yksityistilaisuuden sallimmat muuntelumahdollisuudet on nykyajan mediakulttuurin kyllästämässä tietoyhteiskunnassa aika paljon niin kuin kiinnostavampia ja tärkeämpiä asioita, joihin kannattaisi vähän panostaa koulussakin. Erityisesti, koska tällä hetkellä ei ole missä oikein mitään järkeviä lupamekanismeja tai edes suunnitteilla, jotka mahdollistaisivat. Eli kuten tässä edellisessä webinaarissa käytiin läpi, niin esimerkiksi nyt tämä uusi digilupa, niin se ei kuitenkaan anna mitään oikeuksia tällaisten materiaalien valmistamiseen. Eli se koskee ainoastaan teosten käyttämistä muuttamattomana. Eli tällä hetkellä, niin jos halutaan toimia laillisesti, niin yksinkertaisesti on pakko jättää tekemättä asioita. Että tällaista luvan saaminen ei ole useimmiten mahdollista ainakaan mistään yhdeltä luvulta. Joo, siis joo, juurikin näin, että niin kuin muunteluun oikeutta ei oikeastaan saa muuten kuin vetoamalla yksityiskäyttöön, ja ne muunnelmat sitten jää sinne yksityiskäytön piiriin, että julkisen opetuksen niitä ei sitten voi takaisin tuoda. Tai sitten se, että saadaan se lupa kysymällä, tai sitten se saadaan se lupa avoimella lisenssillä. Eli tuosta päästäänkin kätevästi ensi viikon aiheisiin, eli webinaarisarjan osat 5 ja 6. Viitosessa käsitellään nyt sitten näitä oppilaitoksen oikeuksia opettajan opiskelijan tuotoksiin, eli mitä se oppilaitos voi näillä opettajan tekemisillä tuotoksilla tehdä, vai voiko ja missä tilanteissa, ilman siis jotain tekijänoikeussopimusta. Ja sitten me päästään tähän avointen sisältöjen maailmaan, eli ruvetaan katsomaan sitä, että miksi avoin julkaisu ylipäänsä kannattaa, miksi ihmiset tekee sitä, ja siitä päästään sitten muutama webinaari käsitelläänkin näitä avoimia sisältöjä niin kuin opettajan ja oppilaan näkökulmasta, että miten niitä voi hyödyntää opetuksessa. Joo, mutta aiheesta lisää www.opettajantekijänoikeus.fi. Mä luulen, että me pistetään tämä nauhoitus tai tallenne purkkiin tässä näin. Jatketaan keskustelua.